Hyvää aamupäivää minunkin puolestani, eli Jaana Vastamäkiä tuolta STM:n työsuojeluosastolta. Ja muutama sana työpaikkojen perheystävällisyyden kehittämisestä osana LAPEA. Ja vähän tuossa kuunnellessani näitä UNICEFin puheenvuoroja, niin ehkä vähän eri tavalla nyt painotan tätä kuin mitä olin ajatellut. Otin nämä tavoitteet meidän tekemästä projektisuunnitelmasta, eli työpaikkojen perheystävällisyyden kehittämisen projektisuunnitelmasta. Ja näissä tavoitteissa mun mielestä tosi hyvin näkyy se, että millä tavalla työpaikkojen perheystävällisyys liittyy tähän muuhun toimintakulttuurin muutoksen kehittämiseen. Eli tässäkin on niin kuin hyvin samalla tavalla, samantapainen niin kuin pohja-ajatus. Eli se, että siellä työpaikoilla tulisi ottaa perheiden ja lasten hyvinvointi myös huomioon. Ja sillä tavalla, että tosiaan katsotaan semmoista kokonaisvaltaista hyvinvointia, toisaalta ehkä myös, jos työsuojelutermein puhutaan, niin semmoista kokonaiskuormitusta. Ja toki myös se, että se sukupuolien välinen tasa-arvo toteutuisi siellä työpaikalla. Sitten tässä ei ole kysymys mistään semmoista erillisestä asiasta, jos mietitään tämmöistä normaalia työhyvinvointi- tai työsuojelutoimintaa työpaikoilla, vaan kyse on siitä, että tämä asia integroituisi osaksi näitä tuttuja asioita, joita siellä työpaikalla tehdään jo muutenkin, osittain siis ihan lakisääteisestikin. Eli osaksi sitä johtamista, lähiesimiesten toimintaa, työterveyshuollon toimintaa ja tietenkin sitä työsuojelutoimintaa, työhyvinvoinnin kehittämistä. Ja sitten monimuotoisuus näkyy myös tässä kokonaisuudessa. Eli kun aikaisemmin ehkä on puhuttu ja niin kuin haettukin semmoisia kaikille työpaikoille ja kaikille perheille sopivia malleja, niin nyt yhä enemmän kiinnitetään huomiota siihen monimuotoisuuteen ja haetaan, jos ajatellaan vaikka vuorotyötä tekevää yksinhuoltajaperhettä, niin siellä ne tarpeet on aika erilaisia kuin monessa muussa perheessä. Eli otettaisiin huomioon myös tällaisia monimuotoisia perheitä. Ja tosiaan päämääränä on saada aikaan sellainen muutos, jossa se työ- ja perhe-elämä tukisi toisiaan ja toimisi toistensa voimavarana. Koska tutkimusten perusteella tiedetään, että kyllä se perhe-elämä tukee myös sitä työelämää. Ja toisaalta toisinpäin. Vanhempien työelämäosallisuus tukee perhettä ja lasten hyvinvointia. Tässä tämmöisenä kiteytettynä havainnekuvana se, mitä tässä perheystävällisten työpaikkojen kehittämisessä oikein onkaan sisällä. Eli kaikki lähtee niistä maakuntien omista kehittämisprosesseista. Ja onkin ollut tosi kiva, olen ollut muistaakseni kyllä kaikki maakuntiin tässä välillä ja yhteydessä ja jutellut teidän kanssa, että minkälaisia ajatuksia teillä on tämän työpaikkojen perheystävällisyyden kehittämisen osalta. Ja on ollut kiva huomata, että on innostusta tälle asialle. Eli nämä ovat starttaamassa. Sitten koska tässä on tavoitteena se lapsiystävällinen kunta ja lapsiystävällinen maakunta, niin siksi näihin talkoisiin tarvitaan mukaan myös ne yksityiset yritykset, jotta se maakuntatasolla toteutuisi se työpaikkojen perheystävällisyyden tavoite. Siihen LAPE tarjoaa sitten tukea maakunnille. Sitten meillä on tuo valtakunnallinen koulutus, ja sen avulla syvennetään sitten tätä perheystävällisyyden osaamista. Ja siihen voi siis osallistua sekä kunnat että yksityiset yritykset. Sitten meillä on tuossa, Kati mainitsikin jo parilla sanalla ihan tuossa alussa tästä koordinaattorista. Me tarvitaan vielä tämmöinen koordinaattoriresurssi, joka sitten tukee tätä toteutusta, koska tässä on kuitenkin kolme tämmöistä vähän erilaista, mutta toisiaan tukevaa osaa. Mutta tosiaankin niin näiden toimenpiteiden avulla ajatellaan, että tämä lapsiystävällinen maakuntatavoite on taas yhden askeleen lähempänä. Ja tästä ihan lyhyesti se, että osa maakunnista onkin ollut jo yhteydessä näihin kahteen
kehittämistyötä tukevaan tahoon, eli Väestöliittoon ja Työterveyslaitokseen. Ja siellä on tarjolla kaksi hieman erilaista mallia. Väestöliitolla on perheystävällinen työpaikkaohjelma, joka on tämmöinen kokonaisvaltainen kehittämisprosessi, ja jonka lopussa on mahdollisuus saada tämmöinen perheystävällinen työpaikkamerkki tai sertifikaatti. Ja Työterveyslaitos tarjoaa sitten tämmöistä prosessia, josta on mahdollisuus ottaa yksi pala tai sitten käydä se koko kehittämisprosessi läpi. Ja myös nämä voi myös valita molemmat, koska nämä ovat hieman erilaisia prosesseja, erilaisia palveluita ja täydentävät toisiaan. Ja tässä palvelut räätälöidään maakunnalle sopivaksi, ja sitten kun te mietitte sitä, että kummanko puoleen käännytään, niin kannattaa miettiä myös sitä, että kumpi sopii paremmin, minkälaisia tavoitteita teillä on, kun osa maakunnista lähtee maakuntatasolla kehittämään työpaikkojen perheystävällisyyttä, osa aloittaa pilotoimalla jossakin kunnissa. Sitten pikkasen semmoista silloitusta sinne 13.3. työpajaan, eli silloinhan on niin kuin enemmänkin työpaikkojen perheystävällisyys aiheena. Ja ajattelin, että olisi tosi kivaa, jos saisin teiltä evästystä siihen, että mitä te silloin haluatte kuulla. Silloin on tulossa paikalle sekä Väestöliitosta että Työterveyslaitoksesta asiantuntijoita. Ja, eli ajattelin, että järjestetään tuommoinen kysely teille ja haetaan sieltä ne aiheet, täsmäaiheet, mistä sitten puhutaan ja mistä saatte sitten lisätietoa. Tässä jo, kun soittelin teille, niin jostakin maakunnasta tulikin jo toive, että haluaisimme kuulla, että mitä ne on ne hyvät käytännöt ihan käytännössä, mitä siellä työpaikalla silloin tehdään, kun kehitetään työpaikkojen perheystävällisyyttä. Semmoinen aihe voidaan ehdottomasti ottaa siihen 13.3. ohjelmaan. Sitten onko semmoisia kysymyksiä, jotka liittyy tähän konkreettiseen toimeenpanoon. Niitä voidaan ottaa esille. Ja sitten myös voidaan miettiä jo sitä valtakunnallista koulutuskokonaisuutta. Onko sinne jo semmoisia ajatuksia, mitä siellä haluaisitte sitten käsiteltävän. Mutta yli ensi viikolla niin startataan tuommoinen, vai onko se jo ensi viikko, se viikko 7. Mutta kuitenkin sihteeri tietää paremmin, mutta hän ainakin laittaa tämän kyselyn ilmoille ja pistetään sähköpostin kautta tulemaan linkki teille. Tässä vielä semmoinen kiteytys siitä, että miten se työelämä ja perhe-elämä oikeastaan limittyvätkään toisiinsa. Eli tuo Tuija Vasikkaniemen muutama vuosi sitten julkaisema väitöskirja, jonka nimi oli Kohtaamisia tuulikaapissa. Ja hän todellakin totesi sen, että lapsi aistii vanhemman työpäivän tunnelmat jo tuulikaapissa. Eli kyllä sieltä työelämästä siirtyy asioita osaksi perheen arkea ja osaksi lapsen arkea ja toisinpäin. Perhe-elämästä asioita sinne työelämään. Ja parhaimmillaan näistä tulee toinen toistaan tukevia voimavaroja. Mutta mennään tähän siis erityisesti siinä seuraavassa työpajassa, mutta tänäänkin varmasti jo siinä puimalla työskentelyssä sitten toivottavasti huomioitte myös tämän kokonaisuuden. Voitte kysyä Jaanalta tai kommentoida vielä tähän kohtaan.